Ollaan valmiita. Jos me ei osata kohdata lapsia yksilöllisesti, niin sen takia sen jälkeen on tosi vaikea mitään muutakaan niin kuin opettaa. Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. Tervetuloa urheilujohtajan päiväkirja osa 2. Nyt on helmikuun loppupuoli jo ja tänään käydään läpi taas mun viimeistä kuukautta, minkälainen se on ollut ja mitä on tapahtunut. Ja sitten meillä on tänään ne samat aiheet, mitkä liittyy meidän edustusjoukkueeseen ja seurayhteisöön ja sitten viimeisenä tällä kertaa pelaaja- ja valmentajapolku. Mun kuukauten tähän saakka on kuulunut pelaajakeskusteluita, Veikkausliigan edustuksen pelaajat, yksi ykköset niin sanotusti, ja käyty läpi heidän tilannettaan, mikä heillä on, ja palautetta, ja on oppinut tuntea heitä paremmin nyt tässä viimeisen kuukauden aikana, mikä antaa mulle myös eväitä jatkoa ajatellen, kun he tarvitsee tukea ja pystytään viemään asioita eteenpäin. Muuten kuukauden aikana on ollut palavereita ja paljon tapaamisia ja seurayhteisön asioita myöskin, ja paljon suunnittelua. Ajankohtaiset asiat, edustusjoukkue, ne tapahtumat, mitä siinä on ollut viimeisen kuukauden aikana, niin liittyy varmasti otteluihin, mutta myös pelaajiin. Ja pelaajien osalta niin muutama pelaaja on ollut ja lähtenyt niin sanotusti. Yksi meidän omista pelaajista, Savio, sai mahdollisuuden lähteä eteenpäin urallaan, vaikka jalkapallona oli jo vähän vanhempi, niin seurana haluttiin tukea sitä, että hän sai ison mahdollisuuden itselleen ja hän pääsi eteenpäin. Ja toki se tuotti meille sitten enemmän töitä jatkoa ajatellen, että etsimme uusia hyökkääjiä niin sanotusti ja se antaa myös meille mahdollisuuksia. Ja sitten kävi näytillä Kamara, hyökkääjä, joka on norjalaisessa seurassa sopimuksella, kävi näytillä. Hänen kohdalla päädyttiin yhdessä siihen, että sopimusta ei tällä hetkellä tehdä. Ja se liittyy siihen pelimalliin ja minkä tyyppinen pelaaja se oli ja se ei ihan täysin istunut siihen. Ja se on hyvä, että me ollaan rohkeita ja myös pystytään sanoa ei silloin. Pelaaja oli kyllä hyvä, ettei siitä ollut kiinni. Obekjär tuli topparina meille ja tuli aika nopealla aikataululla näytille ja myös aika nopealla aikataululla lähti. Sai tarjouksen muualta ja tarttui siihen saman tien ja se on jalkapalloa parhaimmillaan tai pahimmillaan. Viimeisen kuukauden aikana on pelattu liigakappelejä ja aloitettiin hyvin ja liigakappi ja sitten tässä vaiheessa nyt ollaan nähty, että ollaan tullut muutama tappio, mutta tässä on tullut sekä onnistumisia ja sitten ollaan myös huomattu, että on muutamia asioita, missä meillä on myös paljon töitä tehtävänä. Hyviä asioita tietysti, että meidän nuoria pelaajia, omia pelaajia on päässyt pelaamaan edustusjoukkueessa. Ja sitten toisaalta taas on pelillisiäkin asioita, mitä meidän pitää kyllä kehittää tästä eteenpäin. Siitä varmasti Jussi Nuorella sitten pitää omia haastatteluja ja esityksiä myöhemmin, mutta töitä on tehtävänä, mutta kaikki tietää, mistä on kyse sen osalta. Yhteistyöseuroista sen verran, niin viimeisen kuukauden aikana on tiivistynyt yhteistyö monen asian osalta, hyviä lähtöjä ja jatkumoa viime kaudesta. Ja pelaajakehitys edellä, pelaajia varten tehdään sitä, pyritään puskemaan pelaajia Vepsussa ja alueella eteenpäin. Haasteitakin tulee ihan varmasti, mutta muistetaan tässä koko ajan, että tämä on pelaajia varten, miksi tätä tehdään. Ja koitetaan ratkoa niitä ongelmia, jos meille semmoisia tulee jatkossa. Vilpityn ajatus on viedä vaasalaisia Vaasan alueen pelaajia eteenpäin kohti omaa huippua. Tämän jälkeen päästään päivän ehkä pihviin. Tämän päiväkirjan osalta haluamme tänään tuoda esille ja keskustella tärkeistä asioista meille, mitkä liittyy kilpailullisuuteen ja yksilön huomioimiseen jatkossa. Ja muun muassa tästä syystä vieraana tänään Aleksi Pahkasalo, valmennuksen osaajan kehittäjä. Tervetuloa. Kiitos. Kerro vähän, mitä sä teet seurassa ja yleisesti. Joo, tosiaan valmennusosaamisen kehittäjänä toimin VPS:n seurayhteisössä. Ehkä yhtenä tärkeimpänä osana on kouluttaa meidän seurayhteisön valmentajia, mentoroida, tuutoroida heitä sekä Vepsussa että kaikissa meidän yhteistyöseuroissa. Et se on varmaan se tärkein osa mun arkea. Mitä muita
osa-alueita sulla on? Mulla on myös noin 8-8 ikäluokat. On kahdesta niistä vastuuvalmentajana ja sitten siinä välissä on 13 syntyneet Miki Rautakorpen johdolle, jota myös sparraan siinä päivittäin oikeastaan arjessa. Eli 8-8 ikäluokat myös on mun vastuulla. Onko jotain muuta? Uhka ja Helmari Polku on nyt tullut mun vastuulle myös, ja siitä puhutaan tänään vähän lisää kans, että mikä se Uhka ja Helmari Polku on. Meillä oli Teams-palaveri vanhempien kanssa, jossa esiteltiin sitä vähän lisää, mutta tässäkin me voidaan vähän siitä lisää jutella varmaan tänään. Ihan varmasti. Ollaan tuossa tämän vuoden aikana keskusteltu nyt tärkeistä aiheista meille, ja ollaan oltu muun muassa siinä sun mainitsemassa Uhka Helmarin kick-off-tapahtumasta, mistä mä myös siinä osa ykkösessä mainitsin ja puhuin. Ja ehkä enemmän sinulle, tietysti kun on itse ollut enemmän esittämässä asioita välillä ja yhdessä tässä tietysti tehty töitäkin, niin tämä kilpailullisuuden lisääminen, niin onko sä kokenut sen kuinka tärkeäksi meidän seurassa ja miksi? Mä koen ehkä, että meidän on hyvä aika siirtyä pikkasen kilpailullisempaan suuntaan seurassa, jotta meillä ei ehkä tulisi sellainen kuva, vaan harraste seurasta. Että se on tärkeää, että me otetaan askeleita kilpailullisempaan suuntaan. Mä tiedän, että se saattaa herättää joissain vanhemmissa ja muissa ehkä sellaisia tunteita, että nyt me aletaan tekemään semmoisia raakoja 12 pelaajan kilpajoukkueita 9-vuotiaissa, mikä ei tosiaankaan ole se pointti, vaan että miten me voidaan arjessa valmentajien kautta lisätä vaan sitä kilpailullisuutta pelaajien keskellä harjoitteissa ja harjoituksissa sekä myös peleissä. Tähänkin kun ajattelen, niin meillähän on niin kuin suhteellisen hyvä tilanne seurassa. Meillä on useimmissa ikäluokissa isoja ikäluokkia. Ja myös tärkeää muistaa tässä, kun sä puhuit vanhemmista mun mielestä, niin tässä kuitenkin kaikille pelaajille tuodaan tätä kaikkea. Että se kilpailullisuus on läpi linjan myös, riippuen siitä, että harjoitteleeko sä vai pelaatko sä enemmän tai vähemmän. Niin tämän huomion ehkä niin kuin itse haluaisin tuoda esille niin kuin tässä vaiheessa. Juuri näin. Ja kaikki lapsethan ei ole kilpailuhenkisiä, mutta jalkapallo on kuitenkin kilpailu. Että siinä on voittaja ja häviäjä ja siinä kuitenkin tehdään maaleja. Eli siinä mielessä sellainen tietynlainen kilpailuhenkisyys on aina hyvä vähän herätellä joka lapsessa, jotta sitten ymmärretään, miksi me oikeastaan ollaan siellä kentällä. Se on kuitenkin peli, joka pitää kuitenkin tuoda iloa. Eli se kilpailullisuus ei saa kuitenkaan viedä pois sitä iloa, eikä se saa viedä semmoista turvallisuutta, turvallista ilmapiiriä, mitä me aina toivotaan meidän harjoituksissa olevan, eikä semmoista yhteenkuuluvuuttakaan. Eli tästä ehkä aasinsiltana kyselyitä, joita motivaatioilmastokyselyitä, joita me tuodaan seuraan tässä jatkossa. Siinä mitataan vähän, että saadaanko me sitä kilpailullisuutta nostettua arjessa ilman, että nämä muut tärkeät osat meidän arkea ei kärsisi. Eli psykologinen turvallisuus tai yhteenkuuluvuus, sosiaalinen yhteenkuuluvuus tai se ilo, mistä puhuttiin aikaisemmin. Että ne menee niin kuin, pitää olla semmoinen sopiva balanssi. Joo. Että siitä tulee niin kuin hyvä kokonaisuus. Tästä me ollaan muun muassa Aleksin kanssa keskusteltu tällä viikolla ja sparrattu meidän kokopäiväisiä työntekijöitä näiden aiheiden ympärillä ja tämän kyselyn ympärillä ja myös sinne Paloliittoon ja Eerikkilän asiantuntijoiden mielipiteet otettu huomioon, että me saataisiin eri näkökulmista ja varsinkin tämä, että meillä on se kilpailullisuus ja samalla halutaan ylläpitää se, että se on psykologinen turvallisuus on korkealla myös, koska silloin kun ruvetaan kilpailemaan, niin sitten silloin voi tulla erilaisia tunteita esille ja se vaatii varmasti meiltä valmentajilta silloin enemmän myöskin tässä tunteiden käsittelyssä ja voittojen ja tappioiden käsittely ja muuta sitten kuin kilpailla harjoituksessa. Juuri näin, ja puhutaan varmaan seuraavaksi siitä yksilöllisyydestä, niin se on aika hyvä aasinsilta siihen. Eli yksilöiden huomiointi, todella tärkeä asia, varsinkin kun koulutetaan valmentajia, lasten valmennuksen ydintaidot, pelille heittäytyvät lapset, strategia Paloliitolta. Heti organisoinnin ja suunnittelun jälkeen tärkeysjärjestyksessä Paloliitolla se lasten kohtaaminen, että miten me osataan yksilöllisesti kohdata lapsia, niin
siinä meidän pitää valmentajina kehittyä ilman, että me osataan, jos me ei osata kohdata lapsia yksilötasolla, me voidaan unohtaa kaikki lajisisällölliset opit, mitä me halutaan antaa, tai ryhmähallinta, tai palautteenanto, tai ihan mikä se onkaan. Jos me ei osata kohdata lapsia yksilöllisesti, niin sen takia sen jälkeen on tosi vaikea mitään muutakaan niin kuin opettaa. Kyllä. Ja sitten kun mä oon itse toiminut enemmän tuolla aikuisten päässä ja lähempänä sitä, ja itse pohdin tästä näkökulmasta myös sitä, että kun pelaaja on käynyt sitä pelaajapolkua läpi ja ruvetaan olemaan siellä U15-U17 iässä ja lähestytään edustusjoukkuetta, jos me ollaan pystytty tukemaan näitä pelaajia matkan varrella, mutta myös varsinkin siellä vaiheessa vielä, että ne yksilöt saa sitä spesifiä asioita, mitkä niin kuin heille on tosi tärkeitä, ja on se sitten hyökkääjästä kyse tai puolustajasta, mutta siellä on asioita jopa detaljitasolla sitten välillä, mistä ne saisi lisäarvoa ja millä ne pääsee puskemaan itseänsä eteenpäin. Ja yleensä lapset ja nuoret, tytöt, pojat kiinnostuu näistä asioista sitten. Siellä pääsee ehkä vielä enemmän, kun ne on niin sanotusti hurahtanut jalkapalloon. Juuri näin. Ja monesti valmentajilla tulee sellainen, että ne tykkää tosi paljon valmentaa sitä kollektiiviä ja miten me joukkueena ja pelataan meidän omaa peliä ja muuta. Ja sitä mä haluan, että meidän seurassa ainakin seurayhteisössäkin tapahtuisi enemmän, eli me annettaisiin sitä yksilöllisempää palautetta, huomioitaisiin se yksilö paremmin ja pystyttäisiin sitä kautta kehittämään pelaajia paremmiksi sen sijaan, että me mietitään liikaa sitä joukkueen taktiikkaa ja joukkueen pelitapaa, varsinkin tuolla lapsuus- ja nuoruusvaiheessa. Eli mitä yksilöllisempää palautteen anto, se kohtaaminen pelaajien kanssa, sen parempaa. Eli pelaajakeskeisemmäksi pitäisi tulla se valmennus, eikä valmennuskeskeisemmäksi tai joukkue niin kuin edellä tietyllä tapaa. Että se yksilö ja hänen tarpeet edellä, muistaen se kuitenkin, että tämä on joukkuepeli. Riittääkö valmentajalla aikaa tämmöisen? Se on hyvä kysymys, varsinkin kun meillä on niin isot ikäluokat. Mutta mä uskoisin näin, ja sen takia tämä Huuhka- ja Helmari-polku, mistä puhuttiin nytten, niin se on täydellinen tapahtuma siihen, että me voidaan viettää 2-3 päivää Eerikkilässä, siellä kohdata näitä pelaajia, antaa yksilöllistä palautetta. Mulla on mennyt koko viikko tällä viikolla siihen, että mä oon pitänyt kehityskeskustelijoiden pelaajien kanssa, jotka oli tuolla Eerikkilässä, ja käyty klippejä läpi, käyty testituloksia läpi, ja käyty vähän niitä sitä dataa, mitä me ollaan saatu sieltä peleistä läpi, että missä on kehityskohteita ja missä me ollaan sitten hyviä jokaisen kohdalla. Ennen kuin me siirrytään tähän itse aiheeseen ja mitä siellä on tapahtunut ja muuta, niin onko meillä mielestäsi seurassa tällä hetkellä työkaluja tähän, jos mietitään niitä työkaluja, mitä tarvii tähän muutakin kuin harjoituksissa silmällä katsominen? Tarvitaanko me jotain muuhun siitä ja onko meillä siihen riittävästi työkaluja tällä hetkellä? Mun mielestä on yksi työkalu, mitä me tullaan yhdessä käyttämään, on tämä havainnointi, harjoituksen seurantalomake esimerkiksi, jossa me voidaan seurata ja arvioida harjoituksia, miten innostavaa valmennus on ja sitä kautta, kuinka täysillä pelaajat heittäytyy pelille, kuinka täysillä he yrittävät siellä, saadaanko me tarpeeksi pallokosketuksia joka pelaajalle harjoituksissa, liikkuvatko lapset tarpeeksi harjoituksissa. Eli se harjoituksen seurantalomake on todella hyvä työkalu siihen, että me voidaan antaa valmentajille yksilöllistä palautetta ja myös koko valmennukselle siihen niin kuin harjoituksen laatuun palautetta. Sen jälkeen meillä on yksilöille toki saadaan kuvattua paljon pelejä, mutta tällä hetkellä ehkä haasteena se, että kuinka paljon me pystytään antamaan näitä klippejä pelaajille, koska meillä on niin isoja ikäluokkia. Se on tällä hetkellä ehkä haaste ja mietinnässä, että miten me voidaan sitä tarjota enemmän. Aivan. Jos mennään tähän Huuhka- ja Helmari-polkuun seuraavaksi, niin ensimmäiseksi pitää kertoa se, että se tavoitte on, että se on suomalaisen jalkapallon yhteinen oppimisen ja tiedolla johtamisen alusta, joka tukee pelaajakehitystä ja tämä on hieno ja poikkeuksellinen tapa tehdä tällaisia asioita, mitä Suomessa tehdään.
huippuseurat on paikalla kaikki ja se yhteinen oppinen, jos mä mietin sitä valmentajapolkua, kun mä mietin näitä aiheita, mistä me puhutaan näissä, niin se on valmentajien kohtaamista. Siellä saadaan keskustella avoimesti monen eri seuran ja heidän toiminnasta ja siellä myös tuodaan esille hyviä toimintatapoja, malleja, mitä he tekevät ja sitä jaetaan, jotta Suomi Futis menisi eteenpäin. Ja tosi tärkeä tapahtuma mun mielestä valmentajille myös, kun on Eerikkilässä. Mutta mikä tämä Huuhka ja Helmari-polku on? Mitä tämä on ja mitä tähän kuuluu? Joo, tosiaan Huuhka ja Helmari-polku, Palloliiton tällainen alusta ja toimintatapa, joka on tullut sen vanhan SHA, jotkut muistaa sen SHA-akatemian tilalle. Siinä on eri tasoja. Viime vuonna me oltiin taso 3 Huuhka- ja Helmari-polulla, joten siihen ei kuulunut automaattisesti nämä Eerikkilän turnaukset, joista ollaan vähän mainittu. Siinä oli vain nämä alueelliset tapahtumat. Nyt kun me ollaan taso 4, taso 5, tarkoittaa, että me saadaan näitä Eerikkilän tapahtumia joka ikäluokalle pojissa ja tytöissä. Sekä myös me saadaan toiminnan ohjaukseen lisäsparrausta ja tukiprosesseja, joka me ollaan valittu tällä kertaa, että se olisi tuohon fyysisen testaamiseen ja fyysisten ominaisuuksien kehittämiseen, että se oli se tukiprosessi, joka me valittiin. Huuhka- ja Helmari-polun kautta saadaan myös ekkonokoulutuksiin meidän valmentajia, joka on hyvä lisä myös meidän seuran valmentajille. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kuin sanoit aikaisemmin, niin se, mistä mä tykkään Huuhka- ja Helmari-polusta eniten, on se, että me saadaan nämä meidän maan isoimmat seurat yhteen, usein paljon valmentajia siellä, valmennuspäälliköitä, ja ne antoisimmat hetket noissa tapahtumissa on, kun valmentajat istuu alas iltaisin ja me keskustellaan yhteisistä niin kuin, tai toimintatavoista, jotka on toiminut meidän seuroissa. Ja sitten sitä kautta se kontakti lähtee liikkeelle seurojen välillä. Et se on niin kuin, mistä mä oon tykännyt tuosta HH-polusta eniten, että siinä niin kuin yhdistyy nämä seurat. Ja se on ehkä sellainen muutos, mitä mä oon ainakin huomannut nyt suomalaisessa jalkapallossa, on se, että ennen ehkä vähän pimitettiin sitä omaa, että tämä on meidän tyyli, ei jaeta sitä kenellekään, mutta nyt se on mennyt sitä kohti, että jaetaan, että tämä on toiminut meidän seurassa, kannattaa kokeilla, oletteko miettinyt tällä tavalla asioita hoitaa. Ja esimerkiksi just toissapäivänä puhuin Ilveksen P12-valmentajan kanssa yli tunnin ja juteltiin vähän, että millaisia muutoksia he on esimerkiksi tehneet kilpailullisuuden lisäämiseksi ja muuta, ja sitten päästiin juttelemaan kaikista eri jutuista, jalkapallosta ja muutenkin vanhemmista ja muista. Että se on ehkä paras juttu tuossa. Nämä tapahtumat on sellaisia, että kun me puhutaan kilpailullisuudesta ja muusta, niin tässä on myös muita arvoja, kun mietitään näitä nuoria, jotka pääsee viettämään öitä pois kotoa, paljon jalkapalloa, se kokemus jo itsessään, se matkustaminen sinne, siinä voi olla vähän uusia pelaajia, jos on tullut muista seuroista, niin se myös niin kuin kasvattaa näitä pelaajia, ei pelkästään jalkapallollisesti, vaan monella muulla tavalla. Se kokemus niin kuin on myös tärkeä, että ne saa olla yhdessä siellä ja viettää aikaa yhdessä ja nähdä vähän toisenlaisia. Erittäin hyvä pointti. Ja tuossa kun mulla oli P12 tuolla pari viikkoa sitten Eerikkilässä, niin sovittiin yhdessä pelaajien kanssa, että me halutaan olla se joukkue siellä, joka käyttäytyy parhaiten, syö parhaiten ja nukkuu parhaiten. Eli toi on sellainen kans, kun meillä on isot ikäluokat täällä, kuinka paljon me pystytään vaikuttamaan, miten ne syö, nukkuu ja muutenkin käyttäytyy. Aika vähän, kun me nähdään ne 2-3 kertaa viikossa, mutta tuolla kun me ollaan yhdessä 3 päivää, niin siellä päästään tarttuun, millaisia asioita kannattaa syödä, miten voidaan nukkua paremmin ja muutenkin se käyttäytyminen, semmoinen ammattimainen käyttäytyminen siellä tapahtumissa, vaikka halutaan pitää hauskaa kuitenkin joukkueena ja muuta, niin se oli kans, ne on tärkeitä oppeja, niin kuin sanoit. Ja Eerikkilä on myös panostanut tosi paljon näihin asioihin, että iso kiitos henkilökunnalle niin kuin siitä, että miten se on järjestetty ja kuinka ne on kehittänyt sitä koko niin kuin Eerikkilän aluetta ja sitä puolta. Ja isoin kiitos ehkä keittiön henkilökunnalle, että ihan huikeita duunia tekee siellä. Kaikki on tyytyväisiä ja jaksaa. Me ollaan molemmat oltu nyt tämän vuoden tapahtumissa. Jep. Ei yhtä aikaa, mutta ollaan oltu eri joukkueiden mukana. Ja sitten jos mietitään isoa kuvaa meitä niin kuin Vaasan palloseurana, niin nyt kun tämä on Vaasan palloseuran alla, tämä paikka niin sanotusti tuolla tasolla ja näin, niin se tarkoittaa myös alueellisesti, mikä tässä on mun mielestä se hieno asia nyt, että me
tehdään yhteistyötä muiden alueellisten seurojen kanssa tässä, ja niitä pelaajia tulee myös ja valitaan meidän seuran alle sinne, niin sieltä pääsee muun muassa Iskmo Jungsundista yksi pelaaja tai jostain muualta pienemmästä alueen seurasta ja pääsee sinne niin, niin sanotusti vertaamaan ja kokemaan uusia asioita ja myös niin kuin näkemään, missä muualla päin Suomeen mennä, mikä aikaisemmin ehkä ei ollut mahdollista, mutta samalla se vaatii myös meiltä Vaasan palloseurassa paljon töitä sen eteen ja pitää tietää ja pitää tehdä yhteistyötä ja halutaan tehdä yhteistyötä. Me halutaan niitä pelaajia eteenpäin, että ne myös pääsee haastamaan. Ne, jotka on päässyt niin pitkälle omalla jalkapallon lyhyellä urallaan, että ne pääsee myös testaamaan. Ja siinä meillä on iso vastuu mun mielestä seurana. Juuri näin. Ja ajatuksena just se, että me vähän niin kuin palkitaan nämä pienemmät yhteistyöseurat ja niiden hyvä työ pelaajakehityksessä just palkitsemalla muutamalla paikalla, monissa meidän Huhka ja Helmari polun tapahtumissa. Mä tiedän, että se saattaa välillä herättää sellaisia tunteita, että okei, nämä tulee pienemmistä yhteistyöseuroista ja vie Vepsun pelaajien paikkoja, mutta tosi tärkeää, että me ei olla siinä vaiheessa niin ahdasmielisiä, vaan nähdään se iso kuva siinä, että koko me edustetaan meidän seurayhteisöä tuolla, ja aivan mahtavaa, että saadaan sellaisia pelaajia pienemmistä seuroista tuonne näytille, tarjoamaan heille kokemuksia, sellaisia joukkoita vastaan, mitä ne varmasti ei niin kuin normaalisti pelaisi, sellaisia joukkoita vastaan pelaisi arjessa tai oikeastaan varmaan koskaan. Ja nämä kokemukset on ollut tähän saakka tosi hienoja yhteistyöseurojen kanssa, ja pelaajat ja vanhemmat todella paljon tykänneet tästä mahdollisuudesta. Kyllä. Sitten oikeastaan mä ajattelin, että seuraavaksi, jos me mennään siihen, että mitä me ollaan opittu täällä ja mitä me ollaan nähty täällä, jos mietitään pelaajan näkökulmaa ja pidetään koko ajan mielessä se kilpailullisuus, missä me ollaan hyviä, se pitää aina muistaa, ja sitten toisena asiana, että mitä me opimme ja missä me voidaan vielä kehittyä, mikä on tietysti meille se asia, missä me halutaan pärjätä myös näissä tapahtumissa ja suoriutuakin hyvin ja näin, niin näitä nostoja varmaan niin kuin seuraavaksi olisi hyvä käydä läpi. Kyllä. Päästään aiheeseen, missä keskustellaan, mitä opittiin pelaajien näkökulmasta ja myös tietysti valmentajien, mutta varsinkin pelaajien ja pelin näkökulmasta. Ja siellä tapahtumissa ne kolme, mitkä on nyt ollut, niin siellä on ollut pojat 2009, tytöt 13, josta oli neljästä seurasta pelaajia mukana, jos miettii yhteistyön näkökulmasta, ne pärjäsi tosi hyvin ja meni tuloksellisesti tosi hyvin ja uskon, että se oli onnistunut tapahtuma, en ollut paikalla. Siellä oli yksi valmentajista, muun muassa yksi VPS-legenda nimeltään Toni Hahto mukana ja sekin oli hienoa nähdä, hän oli yhteistyöseurasta mukana yhtenä nostona vaan vepsulaisena. Ja sitten oli pojat 2012, missä sinä olit kyllä mukana. Jep. Pystyisikö sä, Aleksi, nostaa muutamia pointteja, mikä niin kuin nousi esille. Sekä hyvää ja sitten myös jotakin semmoista, mitä meillä on kehitettävä. Joo. Tytöt 13, pojat 12. Ehkä aika samanlaisia havaintoja näkyi molemmista. Tuloksellisesti pärjättiin hyvin. Yksilöllisesti pärjättiin hyvin. Eli semmoinen kamppailu, 1v1 kamppailu OK-tasolla, haastaminen OK-tasolla, kuljettaminen OK-tasolla. Eli pärjätään niin kuin yksilöllisesti aika hyvin meidän vastustajia vastaan. Sellainen asia, missä me ollaan ehkä pikkasen jäljessä, no varsinkin tytöillä, se oli ongelmana tietenkin, kun neljästä seurasta laitetaan yhtäkkiä tapahtumaan ilman kauheasti treenejä, niin semmoinen yhteinen, semmoinen, miten ne pelas yhdessä, ehkä se näkyy erona, mutta pojat 12, vähän samanlaisia juttuja, että me ei osata ihan hahmottaa, miten pelataan prässistä ulos kollektiivisesti kahden, kolmen, neljän pelaajan yhteistyöllä, vaan ehkä se on enemmän semmoista yksilötaitoa, miten me päästään sieltä ulos, joka ei ole huolestuttava asia siinä mielessä, että nämä on kuitenkin vielä lapsia, tosi nuoria, niin se on paljon parempi näin, että me osataan yksilöllisesti, yksilötaidolla päästä tuolta ulos. Ja sitten me päästään opettamaan näitä kollektiivisia asioita sit vähän myöhemmin, kun että se olisi päinvastoin, että me osataan vaan syötellen päästä läpi, mutta sitten meillä ei olisi sitä yksilötaitoa. Eli ollaan jäljessä pikkasen siinä kollektiivisessa yhteispelissä, mutta ja kombinaatiopelaamisessa, mutta
yksilötasolla pärjätään. Ja testituloksetkin näyttää sen, että fyysiset ominaisuudet aika hyvällä tasolla, eli siinä ei olla vielä kauheasti jäljessä. Okei, hyvä. Olisiko meillä pari klippiä, mitä me voitaisiin katsoa? Voidaan katsoa Pojat 12 tapahtumasta muutama maali, josta näkyy nämä aiemmin mainitut asiat, missä me oltiin hyviä. Loistavaa, anna mennä. Ensimmäinen klippi näkyy JJK-pelistä. Tämä alkaa tämmöisellä kaksinkamppailulla. Katsotaan tämä maali nopeasti läpi. Ja siitä pallo maaliin. Lähdetään purkaan tuota yhdessä tässä läpi. Eli mainitsin aikaisemmin siitä kaksinkamppailutaidosta. Me halutaan kehittää Vepsussa taitavia 1v1-kamppailijoita. Miksi? Sen takia, että me yleensä kun puhutaan 1v1:stä, tulee heti se asetelma mieleen, että sä oot mun edessä, mun pitää ohittaa sut. Mutta 1v1-pelaaminen tarkoittaa paljon muuta. Se tarkoittaa, että mä saan puolustaa, riistää myös sulta palloja ja sitten myös kamppailla sellaisista palloista, jotka ei ole ehkä sulla eikä mulla. Se saattaa olla jopa ilmassa ja niistä osataan niin kuin kamppailla. Niin se on todella tärkeää, että me osataan voittaa noita kaksin kamppailuita tuolla peleissä. Eli se on äärimmäisen tärkeä taito ja me saadaan täältä Eerikkilän tapahtumista jokaisesta kaksin kamppailusta tilastoja. Että sekin on tärkeä. Mutta tässä huomataan, kun Eeli Isoniemi voittaa tuolla oman kaksin kamppailun, Lutsi pelaa sivulle ja sitten loistava liike tuonne linjan taakse ja pallo maaliin. Yhdistävä tekijä näissä kaikissa klipeissä on se, että kuinka nopeasti me riiston jälkeen osattiin mennä eteenpäin. Ehkä vaatii tuon yhden poikittaissyötön, sitten meillä on aloitteita linjan taakse ja meillä on fiksuja pelaajia, jotka osaa nähdä myös linjan taakse. Ja hienosti otti kosketuksen sisälle päin sen puolustavan pelaajan eteen, että se ei päästy enää riistää. Niin just näin. Ja ensimmäinen kosketuksen laatu oli tosi hyvä Lenni Huhdalla tuossa. Ja sitten rohkeus myös mennä sen pallon kanssa suoraan kohti maalia. Todennäköisesti tehdään maalikin niin kuin kasvaa siinä, kun se rohkeasti meni, niin oli kyllä hieno nähdä. Kyllä. Mennään seuraavaan klippiin. Laitetaan se pyöriin vaan tästä kerran läpi ensiksi ilman mitään. Jes, ja pallo maalissa. Siinähän tuli jo vähän kombinaatiopelaamista, mistä sanoit, että me ei vielä hallita. Tarkoitatko sä, että se ei onnistu täältä alhaalta vai ei missään kentän alueella, vai kun nyt tässä keskellä näkyy tämmöinen hieno? Kyllä, hyvä pointti. Eli eka tämä lähti taas siitä kaksinkamppailusta liikkeelle. Eli tuolla Emil voittaa oman kaksinkamppailun, päästään eteenpäin. Sitten tässä pelataan seinä kahden pelaajan välillä. Mm. Siinä me ollaan ihan ok. Mutta se, että olisiko tässä pystytty pelaamaan seinä kolmannelle, esimerkiksi tuolle laiturille, joka tulee tuolla hienosta taustanousussa, siinä me ei osata ihan vielä hahmottaa niitä kolmioita ja niin kuin seiniä kolmannelle. Et siinä me ollaan jäljessä, mutta kahden pelaajan välinen niin kuin on vielä ok. Ja tossa, jos itse vielä jatkaa tätä klippiä, niin tuossa niin kuin hienoa, kun tulee toi kaksinkamppailu ja muu, niin me puhutaan tosi paljon pallollisesta vaiheesta ja pelaamisesta. Ja nyt tässä niin kuin me myös sen puolustamisen arvo nousee esille, että me myös heittäydytään siihen niin kuin noissakin tilanteissa. Sitten jos häviää tai voittaa sen tilanteen, mutta olisi tärkeää, että uskaltaa myös mennä niihin. Ja sit sitä kautta sitä oppiakin tapahtuu. Paljon nähdään lapsuus- ja nuoruusvaiheessa siitä, että mennään puolustamaan ja jätetään sitten se viimeinen metri ottamatta. Mm-hmm. Eli sitä me rohkaistaan tuolla nuorempien kanssa, että menisi vaan siihen tilanteeseen ja sitten sen jälkeen opitaan, eikä jäädä aina siihen metrin päähän. Tuossa kun katsoo niitä KV-pelejä, kun oltiin Eerikkiläskin niissä tapahtumissa, niin ne puhuu sitä paljon, kun ne vertaa, että miten KV-joukkueet, kansainväliset joukkueet tulee, niin ne menee paljon lähemmäksi ja kovempaa. Ja sitten se toinen, että ne yrittää riistää sitä palloa ja sitten tulee erilaiset riistotekniikat, mihinkä sä laitat kädet, jalat, että sä saat sitä palloa pois ja se on paljon lähempänä niin sanotusti, mistä sanoit. Toinen asia vielä, kun saa tarttua tähän, kun tykkää puhua harvoin, kun ei koutsaa enää, niin toinen juttu hienosti, niin kuin tässä näkyy täällä, katsoo täällä ylhäällä, niin puhutaan tästä kilpailusta, niin se kilpailu voi olla se ottelun voittaminen, se kilpailu voi olla yksittäisten tilanteiden voittaminen ja niidenkin nostaminen, se kaksinkamppailun voittaminenkin on hienoa. Ja tämä kaveri täällä nyt, niin hän oli vähän melkein jäljessä, niin hän voittaa tämän kilpailun täällä tätä vastaan. Niin tämäkin on yksi yksittäinen kilpailu ja senkin arvoja. Ja se, että se
on, ei ole aina nopeudesta kyse juoksussa, vaan se voi olla myös niin kuin pääkopassa, että pystyy lukemaan sen tilanteen ja menee niin kuin hienosti. Tuossa hän voittaa sen, vaikka ei pallo hänelle tuu, niin hän juuri voittaa näin sen yksittäisen kilpailun. Joo, sitä ei käytetty tällä kertaa, vaikka hieno taustanousu olikin. Ja tässä kaksi IBK-pelaajaa pelaa hienosti tuon tilanteen. Ja tämä, jos jotkut muistaa, millainen pelaaja itse oli, niin rakastan siitä, että pelaajat uskaltaa laukoa kaukaa. Jotkut on sellaisia, varmaan itsekin olet kuulemma ollut, että päästään mahdollisimman lähelle. Että toi todennäköisyys tehdä maaleja kauhean kaukaa, sehän on aika pieni. Itse rakastan sitä, että pelaajat uskaltaa laukoa kauempaa ja luodaan sitä uhkaa kaukolaukauksilla. Mennäänkö seuraavaan? Viimeiseen klippiin. Laitetaan pyöriin vaan tosta läpi. Mitä mieltä tästä maalista? No mä mietin sitä, niin kun me puhutaan nyt VPS tällä hetkellä, että minkälaisia pelaajia me halutaan ja minkälainen tulevaisuus tulee olemaan. Ja peli on mennyt tosi pieneksi myöskin, vaikka me halutaan laukoa kaukaa, niin yksi ratkaisu voi olla, jos sä osaat laukoa hyvin. Mä oon sitä mieltä, että kaikkien aikuispelaajien ei tarvitse laukoa kaukaa. Mun ei olisi ikinä pitänyt se ymmärrys siitä, että me ollaan samaa mieltä, mutta eri mieltä. Joo. Tai kuin päin vaan. Mutta se, että se on niin pienissä tiloissa pelaaminen ja sä pystyt sitä palloa käsittelemään, että sä oot niin semmoinen niin pallotaitava, vähän katufutaa ja meininkin välillä niin sen pallon kanssa. Ja sitten että ymmärrys siitä, että se, kun me puhuttiin siitä paineistamisesta, kuinka lähelle me mennään, niin hyvä pelaaja pystyy toimimaan pallon kanssa, vaikka vastustajat on tosi lähellä ja se ei koe siitä semmoista painetta niin sanotusti sen pallon kanssa, että sitä pitäisi luopua tai tehdä jotain. Tuossa tulee vähän myöhemmin sellainen tilanne mun mielestä, missä se näkyy tosi hienosti. Se tulee oikeastaan tässä heti alkuun, kun Honkan pelaaja lähtee prässään Valtteriin. Niin Valtteri näyttää semmoisen pallovarmuuden siinä sekä myös sen pelin rytmittämisen. Ei aina tarvitse mennä täyttä heikää eteenpäin. Välillä voidaan ottaa pallo haltuun, näyttää pallovarmuutta, kääntyä vaikka olisi vastustajan selässä, sitten luopua pallosta. Joo. Tässä myös meidän kärki tulee vastaan. Ja hassu juttu tässä klipissä on, että kun pallo päätyy maaliin, niin se kärki on itse asiassa se alin pelaaja. Meillä on molemmat KK:t mennyt sen yläpuolelle ja molemmat laiturit myös nousee tuolta ylöspäin. Et se näyttää sen, että meillä on uskallusta ja halua tehdä syvyysjuoksuja tuolla. Tuossa niin kun Valtteri saa pallon taas, niin tämä on meidän toinen keskikenttäpelaaja, joka tekee tämän juoksun tänne boksiin. Ja tuommoinen täysvauhtinen juoksu. Ja meidän laiturit on molemmat myös mukana. Ja löydetään syöttö tuolta boksista. Taitaa laittaa Damian tuossa pikku puivat vielä veskarilta ja sitten pallo maaliin. Kyllä. Eli tosi hieno maali ja kaikki näitä klippejä yhdistää se, että nopeasti halutaan mennä eteenpäin, kun siihen on mahdollisuus. Ja mä uskon, että Vepsun kannattajatkin arvostaa tällaista pelaamista paljon, että halutaan sellaista vauhdikasta pelaamista eteenpäin, niin kuin nähtiin paljon Veikkausliigakaudella viime vuonna. Tämä koko aihe, mistä me ollaan tänään keskusteltu, niin tämä on varmaan mun työnkuvan näkökulmasta. Se, miksi mä oon täällä pelaajia varten ja me halutaan seurassa ja Vaasan alueella juniorista edustukseen. Ja meidän seurassa on sitten Veikkausliigan tällä hetkellä tyttöpuolella, se on meidän naisten joukkuessa. Ja se polku olisi hyvä. Ja nämä, mitä me äsken nähtiin ja nämä toimenpiteet ja mistä me ollaan puhuttukin tähän saakka, niin se on yksi työkalu, tai työkalu on väärä sana, mutta että se on yksi tapa, millä me pystytään tuottamaan vähän lisäarvoa meidän pelaajille, jotta ne pääsisi edustukseen jonain päivällä, ne, jotka niin kuin tavoittelee sitä. Onko jotain muuta sun mielestä, Aleksi, mitä niin kuin on, kuin miten tätä polkua, mikä on tärkeää, jotta me onnistutaan tässä, me pystytään auttamaan näitä pelaajia kehittymään ja nauttimaan tässä matkan varrella? No, usein on semmoinen vähän vääränlainen oletus, että me Vepsuna tehdään lapsista ja pelaajista niin kuin ammattilaisia näillä meidän joukkueharjoituksen avulla. Koska me vaan tavataan nämä pelaajat 3-4 joissain ikäluokissa 5 kertaa viikossa, se on tosi vähäinen määrä siihen nähden, kuinka paljon pelaajien pitäisi oikeasti harjoitella, jotta niillä olisi mahdollisuus päästä jonain päivän edustusjoukkueeseen. Eli se omatoimisen harjoittelun määrää en voi painottaa liikaa. Eli
kuinka paljon pelaajat harjoittelee omalla ajalla ja liikkuu ylipäätänsä omalla ajalla, se on mun mielestä liian vähäistä monilla pelaajilla. Eli sitä täytyy näkyä enemmän pelaajissa. Ja sitten, mitä me pystytään seurana tarjoamaan lisää, nimenomaan se yksilöllinen palaute, pystytäänkö me jossain vaiheessa tässä, jos kehitellään sellainen, että tulisi vähän pienemmissä ryhmissä, joissain tehoryhmissä treenaamaan pelaajat, ja voidaan sitä kautta tarttua ehkä vähän yksilöllisempään palautteeseen myös. Se on ollut tuossa mietinnässä, miten me seurana pystyttäisiin sellaistakin tarjoamaan. Mutta noi on ehkä tärkeimmät, saadaanko me pienryhmätreenejä, yksilötreeniä enemmän pelaajille, niin sitä kautta yleensä tulokset alkaa näkyä aika nopeasti. Kyllä, ja sitten tosi hyviä pointteja molemmat. Ja varsinkin kun miettii sitä omalla ajalla tekemistä ja koulussa, joka puolella liikkumista, se on niin kuin todella tärkeä. Ja se, niin kuin, se tukee sit sitä sen pelaajan fyysistä kehitystä ja kaikkea muutakin siinä matkan varrella, mutta sitten jos miettii jalkapallon näkökulmasta, niin tarvitaan niitä tunteja liikkumisessa, niin tosi liikkumisessa ylipäätänsä, ja sitten, että myös pallon kanssa tekisi omalla ajalla asioita, ja se varmasti näkyy näissä, jotka on niin kuin päässyt pitkälle jalkapallossa urallaan, että me ymmärretään myös kotona vanhempina, minä myös, että kuinka paljon se vaatii niiltä, jotka haluaa päästä pitkälle, että se ei tule ihan helpolla. Se on kuitenkin pieni osa, joka menee niin kuin ihan meilläkin edustukseen, ja se vaatii ehkä jopa vähän onnea jossain vaiheessa, tai ettei tule epäonnea loukkaantumista ja muiden suhteen, että se on niin kuin harvalle kuitenkin, mutta vaatii paljon. Samaa mieltä siitä. Ja sitten se yksilöpalaute, en muista puhuinko mä siinä viimeksi siitä, kun on tutkittu Suomessa asioita, niin se, että miten me harjoitellaan itse harjoituksissa, mistä puhuit siitä pallon pyörimisajasta tai vauhdista, kuinka paljon me liikutaan, niin se on yksi osa-alue. Mutta yksi osa-alue, mitä Suomessa tutkimukset näyttää myös, niin on se, että se yksilöharjoittelu, yksilöpalaute on vähäistä Suomessa suhteessa moneen muuhun paikkaan, niin nämähän on meille juuri sitä, mitä me ollaan valittu tähän niin kuin meidän kehityskohteissakin seurassa. Juuri näin, ja on myös todettu, että ei ehkä treenata tarpeeksi intensiivisesti, se intensiteetti ehkä ei ole ihan tarpeeksi meidän harjoituksissakaan, ja se on meidän työ ja mun työ valmennusosaamisen kehittäjänä saada sitä arjesta jokapäivistä harjoituksista tarpeeksi korkea intensiteetti, ja yleensä se on valmentajilta lähtöistä, että mitä innostavampi ja valmentaja, sitä enemmän täysillä pelaajat yleensä treenaavat ja pelaavat. Eli nämä kaksi asiaa niin kuin linkittyy vahvasti yhteen, eli mietitään yhdessä valmentajien ja valmennustiimien kanssa sitä, että miten me saadaan nostettua sitä innostavuutta, kaikilla on se oma tapa valmentaa, niin miten me löydetään jokaiselle se oikea tapa, mikä toimii siihen lasten niin kuin auttamiseen ja niiden täysillä pelaamiseen. Ja sitten kuitenkin me puhutaan nyt tosi valmentajalähtöisesti tässä, mutta meidän tehtävä on auttaa ja sitten ehkä luoda semmoinen ympäristö sinne, missä on mahdollisuus kehittyä jokaisella pelaajalla. Että se on se ympäristö, mitä me yritetään sinne. Juuri näin. Ja tässä lukee tästä juniorista edustukseen, niin tärkeä muistaa, että jalkapallo on kuitenkin kaikille. Ja meillä on iso ikäluokki tuolla, ja me halutaan kaikki niihin ikäluokkiin, että ne jatkaa mahdollisimman pitkään jalkapalloa. Se saattaa olla, että tulee edustukseen huoltajaksi tai muuksi seuran toimihenkilöksi. Me halutaan pitää nämä meidän omat juniorit seurassa mahdollisimman pitkään, on se sitten rooli sit jonain päivänä mikä tahansa. Mutta että se seura sydän koko ajan sykkii siellä koko junioripolun läpi, jos ei sitten pääse edustusjoukkueen koppiin pelaajaksi, niin sitten on paljon muita rooleja, mitä seurassa sitten löytyy varmasti kaikille. Kiitos. Osa 2 oli tässä, ja mä toivon, että viihdytte ja jokainen sai jotain uutta, ja tänään keskityttiin aika paljon kilpailullisuuteen ja sitten siihen yksittäisen pelaajien palautteeseen, että ne saa enemmän harjoittelua, ja yksi iso osa sitä on huuhka- ja helmaripolku ja mitä se on antanut meille seurana. Ja tässä vaiheessa meidän molempien puolesta varmaan kiitos ja kiitos Aleksi. Ja kiitos. Jatketaan noin kuukauden päästä. Silloin on uusi vieras
vähän eri aiheet, vähän eri näkökulma. Katso.